Kiitos. Ajattelin vähän hemmotella itseäni nyt, kun työasiat sujuu niin hyvin. Se TV-mainos on tuonut meille ihan hirveästi uusia asiakkaita ja liikevaihto kasvaa koko ajan. Todella kiinnostavaa. Katos. Sieltähän se matkailija vihdoinkin saapuu. Joo, vähän jetlag painaa, mutta mä ajattelin tulla vilkaisemaan, miten teidän sujuu. No, mitäs täällä? Sampon kanssa ollaan pyritetty firmaa ja Jarkkokin on ollut täällä välillä töissä. No, mitäs Julia voi? Hyvin kai. En mä käynyt katsomassa. Täytyy lähettää sille kukkasia ja mennä käymään. Ja mä voin tulla töihin heti, jos tarvitsee. No, mä mielelläni pitäisin illan vapaata. No, mut kerro Vegasista. Voititteko paljon? Joo, ja meillä oli ihan täydellinen loma. Ei ollut stressiä eikä kiirettä. Pelattiin ja tanssittiin ja syötiin. Kenties vähän shoppailitte. Kenties vähän. Siis olitteko te Ossin kanssa samalla lomalla? No, eikö se kertonut mitään? No, ei. Jättiin mut vaan tänne yksin töihin ja lähti itse rilluttelemaan. Mut justoin sä sanoit, että sulla on mennyt hyvin. Sä näytät kauhealta. Kiitos vaan kehuista. No en mä sitä nyt silleen tarkoita. Onko sulla kaikki ihan hyvin? Mä en oikein saanut nukuttua. Annatko kahvin? Sitä meikkivuoden jupakaaksa vielä stressaat. Mä oon kuullut sellaisen neuvon, että business on bisnestä eikä sen takia kannata yöunia menettää. Tuotko vielä kinkkutoastin? Hei, äläs nyt mene vielä. Mä oon kuullut sen neuvon sulta. Eli mikä sua oikeasti valvottaa? Mira, oliko vaikea arvo? Mun ainoa poika vihaa mua sydämensä pohjasta ja sinä silloin paljon nukuta. Paska! No älä viihti, se on sun isäs. Niin tosiaan. Viimeis kun nähtiin, niin ei paljon isänä oleminen kiinnosta. Työs pois saman tien, kun mä yritin pyytää anteeksi. Yritä uudelleen. Moi Jarkko. Moi. Koulusta tulossa. Joo, meillä alkaa huomenna loma. Niinhän mä muistelinkin. No, hyvää loman alkua. Jo näin etukäteen. Kiitti. Nähdään. Tosi lapsellista. Oisit voinut edes moikata. No, sano sama faijalle, ei sekään noterannut mua. No, ei kai sekään jaksa loputtomiin yrittää. Enkä mä yhtään ihmettele, jos on vieläkin vihanen siitä, miten sä sabotoit niitä sarnaa niin rasvoja. Okei, se meni vähän överiksi. Mut silti, tästä näkee taas, miten faijaa kiinnostaa pelkkä raha. Miksi sä kidutat itteestä? Musta on niin ihanaa, ei toivottu lapsi. Mä oon ainakin tosi onnellinen, että sä oot nyt tässä. Ja vielä onnellisempi mä olisin, jos sä tuhoisit ton video ja unohtaisit sen. Se on niin helppo sanoa. Mitäs teet? Tiedoks vaan, että mä en aio pilata lomaani sillä, että sä märehdit tän videon kanssa. No mun mielestä hyvä, että totuus ei unohda. No mitä hyvää siinä on? Se, että sä oot lietsottu itses vihaamaan vanhempias. No et sä tietenkään ymmärrä. Miksi et sä näytä tätä videoa niille? Joku on lisää koottuja selityksiä. Joo, ei kiitti. No entä jos Jarkon ja Isabella mieli muuttui sen jälkeen, kun sä synnyit? Jos ne on katunut sitä, että ne harkitsi aborttia. Tuskin. No. Musta on silti epäreilu, ettei ne edes tiedä, miksi sä vihaat niitä. No ei nekään kertonut mulle niiden aborttiaikeista. Tasapeli. Mä menen nyt suihkuun. Voit jäädä, jos oksin katsoa tällaista. Ei toivottaa pentua. Liittyykö tämä Miroon? Mitä sä tällä kertaa on tehnyt? No ei mitään, mutta sä ja Isabella sen sijaan ootte. Anteeksi, mitä? Kato tää, niin ymmärrät. Miten sä puhutat? Kuinka sä kehtaat? Sä itse vaadit mua tekemään abortin. Salla ei ole kotona. Mulla onkin asia sulle. Mä haluan sunkaan missään tekemisessä. Edes pieni hetki. Mä ymmärrän nyt, miksi sä oot vihanen. Mitä herra? Hito Oona. Oona teki just niin kuin järkevintä oli. Sä olet ymmärtänyt tämän asian ihan väärin. Niin minkä asian? Te kuksitte mutsinkaan ja voi voi. Syntyi lapsi. Mä oon teille pelkkä ikävä taakka. Anna mä selitän. Jos sä oisit saanut tahtos läpi, niin mä en ois koskaan syntynyt. Isabella ja minä oltiin silloin niin nuoria, että me osattu käsitellä sitä asiaa järkevästi. Onnesti kasvoitte viisaammin. Keksitte laittaa mut sisäoppilaitokseen. Eipä tarvinnut enää kattella. Miro Kiltti, tuo ei pidä paikkaansa. Olen aina ajatellut vain sun päästä lasten irti. Vai et sä taas tuupeta mut rappusiin? Sillähän sä musta pääset. Hakkaat tarpeeksi päätä lattiaa. Mä en halua satuttaa sua. Haista paska. Sä oisit halunnut, että mä oisin kuolla. Tai en halunnutkin.
Mitäs nyt? Huimaa. Mä en saa. Se pelleli, että tää on tosi huono pila. Ei, mä en. Hälytyskeskus. Kun sä sanoi joku kohtauksen, lähettekää ambulanssi. Mihin aika 23B8? Huimaako vielä? Ei enää. Sua siis alkoi yhtäkkiä ahdistaa. Joo, tuli sellainen pakokauhan tunne, mä en sano henkeä. Onko sulla tuntemuksia sydämessä? Kyllähän se hakkas kuin viimeistä päivää, mutta ei muuta. Onko sulla viime aikoina ollut stressiä työssä tai kotona? On joo, töissä ja kotona. Mitä täällä oikein tapahtuu? No kertokaa nyt. Faija sain kun kahtaaks, mä heti apua. Mua alkoi yhtäkkiä heikottaa, mä oon ihan kunnossa. No voiko täällä jotain vakavaa? Ilmeisesti teidän mies sai paniikkikohtauksen. Se on sinänsä vaaraton, mutta potilaalle se voi olla pelottavaakin kokemus. Miehen tila on nyt vakaa. Ei Jarkko mun mies. Ei se ole koskaan ollutkaan. Anteeksi, erehdys. Minusta teidän kannattaisi tulla sairaalaan tarkistettavaksi. Mä voin ihan hyvin, ei motalle mihinkään viedä. Pysytkö sä nyt tolpilla? Entä jos se paniikkikohtaus uusii tai... Tuskin. Tästä tuli muutenkin ihan liian iso juttu. Miro tilasi ambulanssi ennen kuin mä hiestä. Kiitos tästä. Moi. Miro tilasi ambulanssi ennen kuin mä hiestä. Arvaa säikähdiksi mä. No aivan varmasti. Pitää käydä tsekkaa, ettei se pötkötetty on rappusissa. No ei sun isällä ole mitään hätää, niinhän se itekin sanoo. No niin kai sitten. Mitä täällä oikein tapahtuu? En mä tiedä, Faija vaan pökertoo lattialla. No entä ennen sitä, riitelittekö te? No milloin me ei riideltäisi? Mut ei tää mun vika ollut. No ei tietenkään, eikä kukaan sun syytäkään. Just. Me on molemmat täällä. No hyvä, voitkin kysyä isäs vointiin nyt heti. Moi, saaks tää istua? Kyllä se käy. Peruskoulu päätöksessä. Joo, saatiin molemmat hyvät todistukset. Onneksi olkoon. Mirolla oli sulle asia. On. No kysy nyt, kun haluat kuitenkin tietää. No mitä sä voit? Tai siis kävit sä lääkärissä? Kävin heti aamusta. Sydänfilmi ja kaikki muutkin oikot oli kohdillaan. No pärjät sä nyt sitten? Tarkoitatko se, että onko mua suunnitelmissa pyörtyä tähän kahvilan lattialle ja Miro joutuu soittamaan taas ambulanssi? En usko. No mitä mun olisi pitänyt tehdä? Jättää sit makaa siellä lattialle vai? Se oli vitsi. Ei ollut tarkoitus kritisoida. No Miro vähän herkillä. Mä olisit tosi huolissa. Älä kerrys yritä väittää muuta. Vaikka todellista hätää ei ollut, sä toimit aivan oikein ja ripeästi. Kiitos sulle siitä. Voisinko mä tarjota teille jotain? Vaikka näin kevätjuhlapäivän kunniaksi. Ihan mitä vaan haluatte. Ai ihan mitä vaan. No jos ette nyt koko listaa tilaa kerralla. No Pirtelellähän me oltiin tulossa. Eli otetaaks ne? No joo. Kiitti. Ole hyvä vaan. Olis mukava tavata muutenkin näin iloisissa merkeissä, jos mahdollista. Mä maksasin Mira ja Oona Pirtelet. 10 €. Älä vaan sano, että se on sen hipin osiota. Mikä? No sinä ja Miro. Vielä eilen sä olit sitä mieltä, että se vihaa sua ja nyt te istuitte samassa pöydässä. Mitäs se on mahdollista? No ei kai Mirakaan jaksa vihoitella ikuisesti. Mä en usko. Toisen meistä pitäisi melkein kuolla, että se suostuu lähentymään. Ellei Oonalla sitten ole nappisa pelissä. Mä en haluaisi analysoida. Pääasia, että välit on nyt kunnossa. Mä uskaltaan jopa miettimään, josko me pitäisi järjestää Mirolle koulun päättäjäisjuhlat. Luuletko sä, että Miro antaisi meidän järjestää sellaisen? No voidaan me ainakin yrittää. Itse asiassa mä ostin just sopivan puukin. Ja torilainen lasku... vähän muuta mielessä. Mitä jos me annettais Miron ja sen kavereiden järjestää juhlat täällä ihan keskenään? Mun kahvilassa. Ja ilman valvontaa. No tuskin Miro haluaa, että oma isä ja äiti pitää vahtia. Ei voi Sampo olla täällä, jos sille vaan sopii. Miro ja sen kaverit on kaikki alaikäisiä. Mä joutuisin sulkemaan kahvilan kaikilta muilta asiakkailta. Nuorten juhlissa voi sattua kaikenlaisia vahinkoja. Kenttä on jo sopiva valvottu ympäristö Miro ja Oona ajatellen. No, mun pitää jutella ensin Jennin kanssa.